ette arvoa, missä mä oon. Ette voi arvoa. Ette varmaan kattonut otsikosta, ette varmaan. Me ollaan tyhjässä superparkissa. Me ollaan tyhjässä superparkissa ja me huotaan wuu, superparkki Jyväskylää. Eli tää aukeaa vasta niinku 11 ja me ollaan nyt 10 täällä. Täällä ei oo oikeesti ketään. Niinku, täällä on niin hiljasta, mä en ikinä ollut näin hiljaisessa superparkissa. Ja mulla on tosi isot haipit. Mä olin eilen haastattelemassa Roni ja Miklu tuolla noin. Jos et ole vielä kattonut sitä videoa, tosta infosta löytyy se video. Joten käykää kattoo, käykää. Tää on niin hullu, täällä trampalla ei ole ketään. Mä pääsin ihan rauhassa vaippi. Hui juku. Kattokaa, ei ketään. Ei yhtään ketään, paitsi no tuolla on kyllä. Vessi! Aamissa! Kato tänne! Mitä sä teet? Miks sä oot siellä? Mä en pääse sinne! Oh-oh. Mulla löi vähän lukkoa. Mä en tiedä yhtään mitä mä kuvaisin täällä, kun tää on kokonaan tyhjä. Niin mä ollaan niinku, mulla on niin paljon kaikkea mitä mä voisin tehdä. Et niinku... One eternity later. Mä en oo vetänyt päkkäriä 4 vuoteen. Tän on siis, nyt mä meinasin, että mä voisin vetää tästä korokkeelta. Se ei kyllä sama asia kuin tramppa, mut kuitenkin mä en oo ikinä uskaltanut. Mä vedin silloin 4 vuotta sitten niskoilteen sen, niin sitten mulla tuli hirveä tällainen, että mä en enää viiti. Mä en enää halua loukata itteeni. Mut nyt mä pystyn. Nyt mä pystyn. Päkkäri korokkeelta. Tää on ihan hullu, tuo tuntui niin oudolta. En oo niinku pitkään aikaan vetänyt sitä, niin tuo oli niin outo tunne, kun olla ei voi. Niinku, mun on pakko vetää uudestaan. Mä sain sen. Mä en oo oikeesti uskaltanut, mutta nyt mä tein sen 2 kertaa ja vitsi tuntuu hyvältä. Tästä rampalta mä en oo ikinä ollut, tää on aina ollut varattuna. Niin nyt mä pääsen ekaa kertaa tälle trampalle. Jee, tänään on mun paras päivä! Mä voisin alkaa tekemään IG-liveä ja kysyä porukalta, mitä mä voisin tehdä täällä tyhjässä superparkissa. Mulla ei tuu mitään mieleen, auttakaa! Steeled Tixtus kamera in the superpark! Where do we go? Where do we go? No niin, what's up kaikki Tixtuun kattelijat? Pitäis kyllä itekin hommalta järkkäri oikeesti. Hei, mut Tixtuun meidän pitäis ruveta kuvaa sitä meikäläisenkin videon välillä. Tixtu täällä tekee vaan jotain IG-liveä. Mä koitan vlogailla tän kameralla. Sopis lähtee voltti. No niin. Tää on niinku superkore voltti. Eli kuvattiin Pessin kanssa video tossa äsken, haastevideo. Se on Pessin kanavalla, käykää tsekkaa. Behind the scenes, Tixtu video. Pessi haastoi mut vetää tutkaa ja siinä kävi vähän silleen, että enpä spoilaakaan enempää. Sitten tossa vedettiin koripalloa ja jalkapalloa. Joten käykää tsekkaa, näette kumpi voitti. Näette sitten, jos käytte kattoo ja joo. Mä voisin lähteä skuuttaan nytten, kun ollaan Pessin kanssa video kuvattu. Tässä on vielä sellaiset, kuinka paljon meillä on aikaa vielä. Vielä sellaiset 11 minuuttia. 11 minuuttia aikaa vielä kuvata, niin mä lähden skuuttailee. Jees. Lähdetään pelaa Pessin kaa Superball. Tuo on tosi mun mielestä tuo on niinku mun lemppari täällä. Paras peli ikinä. No niin. Tuukko siihen? Kyllä, ehdottomasti. No niin, kamerat on päällä. Nyt alkaa peli. Ei!
Vesi hävisi. Joo, viime sekunnilla sai 2 pistettä. Ja mitä? 10 punnarusta. Nyt alkaa väkeä tulee, niin me aletaan lopettelemaan tätä videoa. Ja mä oon ihan hengistynyt oikeesti niinku. Pienet yhdet hypyt, sitten me lopetetaan video. Ja täällä on oikeesti ollut ihan sika kivaa. Ei ketään superparkissa. Tää on niin vapaata. Ei mitään meteliä, ihan rauhassa vaan niinku. No totta kai tässä pitää taas käydä niin, että unohan kuvaa videolle lopetuksen, niinku please. No kuitenkin olisin sanonut, että kiitti Superparkille, että sain näin ison mahdollisuuden tulla kuvaa videoa. Vit pessi, ja että niinku kiitti oikeesti, oli tosi siistii. Ja toivon, että voitaisiin tehdä enemmänkin tällaista yhteistyötä. Ja mun katsojille yksi tällainen juttu, että tää perukki tulee näkyy mun seuraavissa videoissa sitten, eli sori ettei tässä videossa näkynyt, mutta seuraavissa se tulee kyllä näkyy. No mitäs tässä vielä? Niin joo, mä sain uuden lampun, paljon hienompi valaistus, kattokaa, jees. Mut nyt tulee super quality contenttia, mut toivottavasti tykkäsitte, rikkokaa se tykkäysnappula, jos saan tälle videolle 2000 tykkäystä, niin ootappa. Jos tää video saa 2000 tykkäystä, tulee 24H Superparkissa. Joo, siinä on ainakin pikkuinen haaste meille. Mutta kiitos, että katsoitte. Ei mulla muuta. Se oli Tikstuu täällä. Ja moro!